Sveitsillä on nyt suora tie finaaliin. Sveitsi kaatoi Itävallan lukemin 6-0. Eli ei jäänyt epäilystäkään, kumpi oli parempi puolivälierässä. Nyt välierissä Sveitsille tulee vastaan jätti yllättäjä Tanska. Tanska teki jotain aivan uskomatonta ja voitti Kanadan puolivälierissä. Kuitenkin oletettavaa on, että Tanskan yllätykset tältä keväältä alkaa olla tässä. Eli Sveitsi on kyllä selkeä ennakkosuosikki välierään. Jos kuvitellaan, että Sveitsi voittaisi Tanskan ja etenisi finaaliin, vastaan tulisi joko Ruotsi tai Suomen tiputtanut Yhdysvallat. Eli kuitenkaan se ensimmäinen mestaruus olisi vielä aika kaukana, sillä vaikka Sveitsin alkusarja oli erinomainen, niin esimerkiksi jo Ruotsin joukkue on täynnä NHL-pelaajia. Verrattuna Sveitsin joukkueeseen, niin heillä on ainoastaan 5 NHL-pelaajaa joukkueessa. Toisaalta Sveitsi on pelannut turnauksen erittäin hyvin tähän mennessä. He ovat hävinneet ainoastaan yhden ottelun, se oli jatkoajalla turnauksen avauspelissä hallitsevaa mestaria Tsekkiä vastaan. Sen jälkeen Sveitsi on voittanut kaikki 7 peliä. Maaliero on 49. 8 pelistä heillä on 4-0 peliä. Joten nyt kaikki palaset olisivat kohdallaan Sveitsin ensimmäiselle maailmanmestaruudelle. Kuitenkin Sveitsin vain pitää nyt tiputtaa Tanska pronssipeliin ja hoidella finaali kotiin. Käsitellään vielä vähän Ruotsin ja Yhdysvaltojen välieräottelua. Molemmat olivat omiensa lohkojen kakkosia lähes samalla pistemäärällä. Ruotsin etu tulee olemaan kotietu, koska on aivan varmaa, että mökki tulee olemaan varmasti täynnä. Kuten jo äsken sanoin, niin Ruotsin joukkue on täynnä NHL-pelaajia, aivan maailman parhaita pelaajia. Kuten Lukas Raymond, Elias Lindholm, William Nylander ja Mika Zibanejad. Yhdysvaltojen joukkue on puolestaan täynnä yliopistojääkiekkoilijoita. Eli ainoastaan muutama NHL-pelaaja, joilla on ihan NHL-sopimus, ei tulokassopimus. Tässä välissä muistutan, että jos haluat lisää videoita, niin tilaa kanava ja tykkää videosta. Pistepörssissä joukkueiden kärkimiehet ovat Elias Lindholm ja Frank Nazar 11 pisteellä. He ovat jäljellä olevista maista 1 ja 2 pistetilastoissa. Yhdysvallat on tehnyt erittäin paljon maaleja otteluissaan. Ensimmäisistä 3 pelistä he pelasivat 0 peli, joka on kova suoritus. Heidän maaliero on 39-16. Ruotsin turnaus tähän mennessä on ollut positiivinen. Alkusarjassa vain 1 tappio Kanadaa vastaan. Muut pelit on ollut aika selkeitä voittoja. He myös kaatoivat hallitsevan mestarin Tšekin puolivälierissä lukemin 5-2. Ruotsin maaliero tähän mennessä on 33-10. Joten tasainen ottelu tulossa. Kommentoi nyt veikkauksia maailmanmestarista. Voittaako Sveitsi? Yllättääkö Tanska? Vai hoiteleeko Ruotsi tai USA maailmanmestaruuden itselleen? Tilaa myös kanavaa, jos haluat lisää videoita. Moro!